Terska, sehän olisi tämän vuoden, eli 2016 ensimmäinen juomatesti. 5 viikkoa oltu täysin, ei ole edes saunakaljaa juotuna. Niin kuin minä aina näin alkuvuodesta onkin. Mutta yleensä on saunakaljat ja tuommoiset sallinut itselleni. Mutta en mitään niin kuin viinoja tai humalahakuista juomista. Mutta nyt, tänä vuonna on ollut ihan täysin 5 viikkoa tipattomalla. Ja voisin olla vaikka toisenkin 5 viikkoa, ei ole siitä kiinni. Mutta jos olisin, niin sitten ei tulisi videotakaan. Koska tämähän on juomatestikanava, tämä ei ole mikään vlogikanava. Eli en ole mikään vlogaaja. Ja silloin jos ei tule juomatestejä, niin silloin minä en tee mitään muutakaan videota. Jos on niin kuin etukäteen tiedossa, että monen viikkoon tee mitään, niin sitten ei tule mitään. Näin yksinkertaisesti se toimii tällä kanavalla, se systeemi. Mutta nyt, tämmönen tuote, varmasti aika monelle tuttu. Ja niin on minullekin. Mutta en ole antanut koskaan arvosanaa tälle. Pari kertaa on joskus maistanut. Elikkä virolaista vodkaa. Siinä on sitä tekstiäkin sitten englanniksi. Kahtelin alkosta, että jos olisi jotain uutuusvodkaa tullut tai muuta vastaavaa, mutta kun ei ollut, niin ajattelin, että annetaan tälle arvosana nyt sitten, kun ei ole virallisesti arvioitu vielä. Mutta joo, Saarenmaa. Tuuli Myllyviina. Jees. Ja ensimmäinen kerta, kun tälle vuodelle kuuluu tämä ääni. Noi, siitä se lähtee. Juu. No kaikkihan arvaa, miltä vodka haisee. Halpisvodka. Sitähän tämä just on. Joo. Kippis. Joo, 40-tähän tämä oli. Kyllä. Hyvin tyypillinen perusvodka. Pikkusen on viljaista makeutta. Ja semmonen etanolinen potku. Ei erityisen pehmeä, ehkä enemmän jopa terävä kuin pehmeä. Joo, mitä mä tästä oikein muuta osaa sanoa. Ihan peruskauraa tai ohraa tai mistä tämä on tehtykään. Jees. Otetaan vielä toinen. Saadaan arvostelu viimeisteltyä. On vähän semmonen halvan makuinen, mutta mitäpä tältä muuta oottasi. Viljaisuutta. Etanolia. Enemmänkin terävä, ei niinkään pehmeä. Hieman halvan makuinen, mutta ei nyt mikään älytön paska. Tää älyttömän paska. Mutta varmaan joku sisuviina tai bioviina on paskempaa kuin tämä. Tosin kaikki kyllä keleppaa. Vähintäänkin lantrattuna, jos ei muuten. Semmonen keskinkertainen halpisvodka. Halpiskategoriassa nimenomaan. Semmonen tämä on. Joo. Annetaan tälle 6/10 tuulimyllyviinalle.